Johannes Oskari Holopainen. Jomppe tai Jomppe Pomppe Lombardson. 20 senttiä. Rakastan elämää ja kesää. Muiden alistamista väkivaltaa. Uskon, että hyvä kiertää. Kuiva valkkari. Hymystä. Munakas. On hiljaa. Semmonen vihreä lasinen joku koru, missä on bambuja, jonka mä sain joskus mun mummilta. Liikaa... Itse oota, mitä miettiä. Mulla on liikaa... Mulla on liikaa vaiheilu. Rumint on varmaan, että on jotenkin opportunisti. Se oli tosi kaunista, kun Frendiskus sanoi, että minne sä meetkin, niin siellä on paratiisi. Mä näpistin joskus kaupasta jonkun patukaan. Varmaan jotenkin varastaisin jonkun purkkari ja kävisin jossain. Kiitos samoin, pian nähdään. Englannin kielen ääntämiskurssi. Kävi uimassa sunnuntain. Suutui liikenteessä, kun joku kiilas. Varmaan joku näistä kysymyksistä. Siitä nyt on aikaa. Varmaan joskus... toissa kesän. Hetki viimeksi, kun mä kuulin jonkun tosi kauniin biisin ja siitä tuli semmoinen haikea olo, että jotenkin elämä liikkuu. Viimeisen oivallus on, että jos herää viideltä, niin saa tosi paljon aikaa.